Moikka! Mä nyt ajattelin, kun yksi päivä katoin tällaista Emmy Eats-videologia, jossa syödään eri maiden lähettämiä herkkulaatikoita, niin mä ajattelin tästä inspiroituneena perustaa Sun ja syö-videosarjan, jossa mä maistelen erilaisia vegaanisia herkkuja. Ja tosiaan tänä kertana maistellaan nyt sitten erilaisia hedelmäkarkkeja. Ja mulla on tässä ensimmäisenä näytteenä tämmönen Karkkimaailman Metsän marjat-niminen hedelmämakeinen, joka tää on valmistettu pektiiniä käyttäen ja tässä ei ole ollenkaan mitään sellakkaa tai mehiläisvahaa tai karmiinia. Ja nämä on tämmösiä punasävyisiä karkkeja, tämmösiä vaaleanpinkkejä ja sitten tämmönen melkeinpä, onko tää korallinpunainen tää toinen. Ja tosiaan nämä on rakenteeltaan hyvin semmosia niinku marmeladityyppisiä. En sanoisi kuitenkaan marmeladiksi, koska tää on kuitenkin vähän tämmönen viinikumimainen. Että se niinku venyy ja paukkuu tälleen, mutta ehkä enemmän lähempänä marmeladia kuin viinikumia. Maku näissä on hyvin semmonen mehumainen tai maistuu aika marjaisalta, eli nämä on mun mielestä onnistunut hyvin tuottaa tän aromin maun. Tässä on myös väriaineena käytetty kaikenlaisia luonteisia juttuja. Tästä voi myös tulla se mehun maku näihin makeisiin. Näissä on tämmönen kukkakuvio ja tässä toisessa on tämmönen, mä sanoisin, että tää on niinku käynnistä nappula jossain laitteessa, mutta niinku voi olla, että se on myös jotain muuta. Tää oli kans hyvä tää tummemman sinisemmän sävyinen karkki, että siinä on jotain ehkä mustikkaisaa, sanoisinko. Toi edellinen oli jotenkin ehkä vadelmaisempi. Täällä on myös toinen maku nimeltä puutarhan hedelmät, jossa on sitten omenaa ja kirsikkaa. Eli tässä pussissa on nyt sitten tätä tummanpunaista vadelman näköistä ja sitten on taas tämmönen vähän vaaleamman punainen ja sitten on myös tämmönen vihreä, koska tää vihreä ja sitten omena pitää maistaa. Joo, mä voisin sanoa, että olisi omena. Tää on ehkä vähän esanssisempi kuin toi edellinen pussi tai edelliset 2 karkkia. Maistan vielä tämmöstä punasta. Ja itse asiassa taitaa olla vadelma, niin mä otan ton tämmösen, joka saattaa olla ehkä kirsikka. Joo, tää on tosi makea, mutta samalla myös raikas. Eli sanoisin, että hedelmäkarkiksi tosi hyvä. Mä en ite kauheasti hedelmäkarkeista välitä, mutta ne on tosi hyviä. Sitten mulla on tällainen Karkkikadun pussi, johon mä nyt valitsin pari semmoista vegaaniseksi katsomaani karkkia. Eli tässä on tämmönen Twins aakkoset, siinä on vähän sokeria tosta toisesta karkista. Tässä on keltaista ja punaista väriä. Ja tää on just ehkä enemmän semmoista perinteistä hedelmäkarkkia, että se venyy oikeasti kunnolla. Jotain rakenteelta on tosi sitkeätä ja hampaisiin kiinni. Maku on kans tosi voimakas. Semmonen ehkä vähän teollisempi kuin tuo äskeinen karkki. Mutta ehkä hyvällä tavalla teollinen. Semmonen oikein viinikumityyppinen, todella semmonen sitkeä karkki. Siinä on myös tää keltainen puoli, maistan sitäkin. Tää on ehkä enemmän semmonen joku banaani tai sitruuna. Sitruuna ehkä. Mä en osaa näistä sanoa mitä näissä on, koska nää on irtokarkkeja, niin mä en ottanut ylös sisällysluettelua, mutta tää oli muistaakseni niin kuin jonkinlaisella tärkkeilyksellä tuotettu tää sitkeämpi rakenne. Sitten toinen karkki, jonka mä löysin, oli tällainen jättimansikka. Tätä ei itse asiassa vegaanituotteet.netissä vielä. Mä en tiedä, se puuttui sieltä, mutta tää oli
ihan eläintuotevapaa, tässä ei ole liivettä tai ei karmiinia eikä mitään sellakkaa tai mehiläisvahaakaan. Ja tosiaan väriaineetkin oli synteettisiä. Tämä oli tosiaan hyvin sitkeä. Tämä ehti vähän ehkä kuivua tai on kuivunut. Sen takia mä en hirveästi osta näitä irtokarkkeja, kun niistä ei oikein tiedä. Tämä on tosi sitkeä. Niinku todella. Tää oli vehnätärkkelyksellä muistaakseni tehty, että tää ei välttämättä sovi gluteenittomille ihmisille. Tää on ehkä vielä hedelmäisempi kuin tuo äskeinen makeinen, se Twins aakkoset, tää jättimansikka. Mä tykkään tästä mausta. Ja mä tykkään myös siitä, että tossa on pinnasta sokeria. Se on aina hyvä näissä karkeissa. Vähän kirpsukka. Eli joku tykkää niistä kirpeistä karkeista. Mä en niitä tykkää yhtään. Mutta tässä on sopivasti kirpeyttä, eli tässä ei ole tosiaan liikaa. Voi ostaa mansikkaremmejä sit, jos tykkää kirpeästä. Tosiaan mä jätän tän syömättä, koska pitää maistaa vielä useampaa muutakin pätkiä. Sitten ihan kaupasta saa myös, tosiaan nämä karkkimaailman pussit oli valintatalosta. Niitä saa myös K-kaupoista. Näitä saa oikeastaan mistä vaan isommasta kaupasta, että Prismoista ja K-ryhmän kaupoista. Ja tosiaan nämä on sokerittomia karkkeja, jossa on makeutusaineena steviaa. Ja sitten näissä on myös maltitolisiirappia ja sitten pektiiniä käytetty kans tän hyytelöittämisaineen tai hyytelöittämisen tekemiseksi. Nämä on nyt yksittäispakattuja, mikä on joko hyvä tai huono asia. Hyvä asia, että niitä saa ehkä laukkuun pohjalle tai jos on lapsia, niin vaikka penkkareihin voi heille sitten antaa heiteltäväksi. Ja tosiaan niin kun kaikki ei tykkää, mä en itse tykkää siitä, että ne on pakattu muoviin ihan turhan takia. Joutuu aina avaamaan ja tulee kauheasti roskaa. Mutta on muista ihan kivoja, siis ollakseen sokerittomia karkkeja. Tässä on tämmönen sokeripinta. Nämä on hyvin marmeladimaisia kanssa, että nämä niinku kyllä venyy, mutta ne sitten murenee tommoiksi mössöksi. Ja mun mielestä tästä ei maista, että nämä on sokerittomia. Eli toi stevian maku on tosi hyvin piilotettu tonne karkkiin. Ja myös tässä on tämmönen sokerinen pinta. Tässä ei siis ole yhtään sokeria. Mutta se on kiva rakenne tai tuntuu kielen päällä kivalta. Tää oli kans mansikka ja karhuvadelma. Karhuvadelma oli ainakin tosi piirteen makuinen. Tästä on vielä vadelmaa. Joo, ne on kyllä hyviä. Hyviä nää Diettorellen hedelmäkarkitkin, että näitä voi ostaa myös vaikka nyt ovatkin tämmöisiä sokerittomia karkkeja. Ei tunnu mitenkään niin kuin, että olisi dietillä. Sitten on karkkeja, joita ei saa Suomesta, mutta mä ajattelin kuitenkin mainita nämä. Mä oon tilannut ite nää iHervistä. Tosiaan niin netistä saa tilattua, ne on Amerikassa valmistettuja organic. Ja tää on tehty ilmeisesti aidosta hedelmämehusta. Ja tässä on paljon erilaisia makuja. Siellä on banaani, kirsikka, appelsiini ja mansikka. Avaan tämänkin pussin. Ja musta on kiva, että näissä on tämmösiä värejä ja muotoja. Eli tässä on ihan niinku oikeesti vadelman näköinen ja banaani ja persikka ja sitten olisiko tää vielä kirsikka. Maistetaan. Nämä oli tosiaan myös C-vitamiinoituja, että tästä tulee tämmöisiä terveyskarkkeja, pahoittelen siitä. Mutta se on niinku sopivan hapan. Näissä on pektiiniä maketusaineena. Ja tässä muuten sanotaan, että se on vegaaninen. Piti tarkistaa, koska aina amerikkalaiset karkeista ei tiedä, koska niissä saattaa olla luujauhella jotenkin värjättyä sokeria. Että
Tää on ihan vegaanista sokeria, mitä tässä on käytetty. Nää rakenteelta on ehkä eniten just semmonen viinikumi, mistä mä tykkään itse. Ei kuitenkaan semmonen, että kun puree, niin hampaat jää kiinni tai kimpoo siitä ihan hirveästi, että on niinku saa palaviksikin. Suosittelen kyllä ostaa näitä. Nämä on ehkä niinku, jos on ikävä semmosia liipatteellisia hedelmäkarkkeja, niin ehkä eniten muistuttaa rakenteeltaan ja maultaan niitä. Ja jotta sitten ei niinku unohdettaisi amerikkalaista hömpötystä, niin mulla on vielä toinenkin amerikkalainen hedelmäkarkkitesti. Sitä on myös iHerbin puolelta tilattu. Siellä on paljon tämmösiä vegaanisia karkkeja. Kannattaa niitä testata. Ai niin, mulla olisi pitänyt ottaa noita nallekarkkeja, mutta mä en nyt niitä ole tähän videolle ostanut, niin jää tällä kertaa väliin, mutta mä voin laittaa linkin sitten kertomaan näistä. Näissä on kuva mainostus siitä, että siellä ei ole mitään niin kuin GMO:ta, tää on vegaaninen ja gluteeniton ja allergeeniton. En välitä oikeastaan muusta kuin, että se on vegaaninen. Ja avataan tää pussi. Tää on tämmönen pieni annoskoko. Mun mielestä on kiva, että on tämmösiä pikkupusseja. Nää saa sitten mukaan. Siinä on semmonen 23 gramman pussi tämmösiä karkkeja. Semmonen niin kuin voi just vaikka jälkkäriksi syödä. On tämmösiä pieniä kooltaankin. Tämmösen sitruunan nyt. Tää niinku sulaa suuhun. Semmosia, kun vähän painaa hampaillaan, niin ne karkimassa sulaa siitä alta. Ei ehkä mun mieleisin toi karkkirakenne, mutta niin kun, jos joku tykkää tämmöisistä tosi pehmeistä karkeista, niin kannattaa ostaa näitä. Mikäs tää nyt oli? Tasty Brand nimeltään tän näköinen paketti. Joo, tässä nyt oli muutama esimerkki siitä, että minkälaisia vegaanisia hedelmäkarkkeja löytyy. Ei ole tosiaankaan kuin murto-osa näistä. Ja kuitenkin niin kuin helposti saatavilla. Mun mielestä niin kuin on helposti saatavilla, jos aineen saa tilattua tai karkin saa tilattua netistä. Ja sitten se tulee postiin, niin se voi hakea sieltä. Ja myös helppoa, että jos sen saa ostettua lähikaupasta, että niin kuin esimerkiksi diettereille on siitä hyvä, että sitä saa melkein mistä vaan. Ja sitten näitä mun lempparikarkkeja saa ihan K-kaupoista. Eli tosiaan sellaista. Ehkä seuraavaksi maistellaan erilaisia suklaapatukoita. Nämä on mun suosikeita. Myös sitten salmiakkakarkit saattaa olla toinen. Voi olla, että päädyn maistelemaan seuraavaksi niitä. Nähdään sitten, moi!